Nonni, tänään on sitten normipäivä täällä Babalandiassa. Täällä on vaan vähän satanut lunta. Mä oon täällä. Mikä tuo? Mikä tuo? Mikä? Apua! Apua! Joku tyyppi vei, mutta... Toi sama tyyppi, joka jahtasi mua kesälomalla. Se oli ihan pahti inhottavaa. Mitä mun pitäisi tehdä? Juosta! Apua! Seitti mua lumipallolla. Se oli niin lähellä. Nyt mä juon! Mitä mä nyt teen? Hanska tippu. Ei, apua. Tässä on joku tyyppi. Mä käyn kattoo mikä siellä on. Niin. Te sitten äsken näitte varmasti, kun siellä oli joku tyyppi. Apua. Onko se sama tyyppi, joka jahtasi mua silloin? Minne se meni? Näytä noita. Okei. Mun mennä tonne vai mitä? Okei. Mä oon paikalla ja kohta lähden juokset tonne. Ei. Kuka tuo tyyppi on? Teetkö mulle jotain pahaa? Ai jaa. No mäkin laskin sitten pulkalla. Otetaan kisa alas. Kumpi siellä on voittaja? Ei. Ei. Ei, mä voitan. Heitti lumipalloa. Mitä toi tyyppi on? Sitten mä ne teleportattiin tänne. Äsken mä olin jossain tossa, mistä toi nyt on. Sitten mä yhtäkkiä mä olisin ylhäällä. Mennään puistoon. Okei. Hetkonen. Sä oli siis ekasta videosta. Muistatteko te? Tää oli tää paikka. Ei skipidi. Hei kato. Jos ette muista, menkää kattoo se tuolta yksi meidän ekoista videoista.